Ciao, meikäläinen on tosiaan etsiä. Tervetuloa takaisin pitkästä aikaa suomenkielisten survival-videoiden pariin. Eli tässä videossa me tosissaan jatkellaan tätä kivaa peliä. Ja voisi laittaa ajastimen äkkiä päälle noin. Tai sekuntikello. Laittaisin itse asiassa tuohon vaan noin. Eli tosissaan pitkästä aikaa tätä. Mun pitää vähän katsoa, että mitä mä oon tehnyt täällä viimeksi ja mitä jäänyt tekemättä ja tälleen. Niin. Mut joo, jatketaan tätä kokkea. Tää on 9. jakso. Ja mulla on 1.12 versio pitkästä aikaa. Tää vähän pätkii mulla. Koska en oo tottunut nyt pitää tätä, niin tää tuntuu vähän lagiselta. Ja mulla on näköjään autojumppi päällä, huomasin. Ironia vähän hakataan. En tiedä tarvitaanko mistä nyt mihinkään, kun en vähän aikaa tosissaan sit pelannut. Tässä kuuli jossain skeletoni ääni. Onkohan tuolla näköjään luola? En muista, että ollaanko me tutkittu tota luolaa, mutta laitetaan nämä ironit tosiaan tästä nytten. Otetaan vähän kiveä, musta tuntuu, että me tarvitaan sitäkin. Ja no. Tästä saattaa tulla semmonen melkeinpä 20 minuutin video. Että tervetuloa takaisin, ja en mä tiedä. Kyllä tää suomen kieltä tuntuu lievästi luontevammalta, mutta en mä tiedä. Jos mä saan tällä videolla 22 likeä, niin mä teen tai jatkan suomenkielisiä videoita. Et joo, on mä tuolla näköjään käynyt jo. No, mennään tänne. 22 tosissaan, niin mä jatkan ja joo. En tiedä mitä aktiivisesti näitä tosissaan siis tulee, koska mulla on tosissaan tätä koulua ja mä koitan keskittyä sälles jotenkin, niin en oikein pysty nyt kuvailemaan niinku kovin aktiivisesti kuitenkaan. Mut joo, meillä oli se farmi. Se on näköjään ruvennut tuottaa jo jotain vähän. En muista, oliko me saatu tehtyä siitä yhtään latsia leipää vielä, mut mulla oli jotenkin semmonen muistikuva toi taas saada. Vedetään tänne vähän kiveä. Ja tonne ja meillä ei oo koalia. Voitais itse nukkua yön yli. Hetkinen. Mulla on jotenkin semmonen muistikuva, että nää ois ollut sinisiä. En tii. Tosissaan vahingossa loginasin 1.8.8, niin se saattoi resetoida noa. Mulla on väärät asetukset. Save toolbar. Activator. Ota se vaikka oohon, mä en tiedä mitä se tekee. Mut etsitäs zoomi täältä. Zoomi tulee V-he. F, R ja hotbar. Ei kun toi tulee tonne T-he. Noin, parempi. Meidän piti tosissaan mennä hakkaa sitä hiiltä täältä jostain, jos me löydettäis. Mulla on jotenkin semmonen muistikuva, että tästä jostain pääsi jonnekin luolaan. Joo. Olin muistavinani oikein. Täältä pääsi tänne siis, tänne ravineen. Vittu. Mä olin jo blokkaamassa sille, että pitäisikö mut. Eihän pysty. Herranjumala. Tappa melkein. Onks mulla tarpeeksi kaikkea turhaa, että mä pääsen ylös. On mulla näköjään jotain. Saatan päästäkin. Tos riehutaan vähän ja tälleen, niin sit saattaa kuulua kivoja ääniä, mut tuolla on hiiltä. Otetaas nää meille. Tossa on rautaa, voitais ottaa sitäkin vähän matkaa. Koska rauta ei koskaan tunnetusti voi olla liikaa, niin no ainakaan anvili, meille ei todellakaan tarvikkeet vielä siihen, niin emme näytä olevan aivan pitkiäkään, joten joo. Musta tuntuu, että mun chestin kamat resetoitu, koska mä tulin tänne väärällä versioon. Koska siellä ei tosissaan ollut siellä chestissä yhtään mitään nyt, niin mulla vaan jäi kaikki, mitä mulla oli invis. Voi ihan pettu. Älä loginna koskaan väärällä versiolla. Tää tapahtuu näin.
Mulla oli meina semmonen muistikuva, että mulla olisi siellä ollut kaikkea kivsuu, mutta ei näköjään nyt ollutkaan. Ei vitsi, mulla oli monta stackia ironia ja timantteikin mun mielestä siellä. Ei timantteja ollut paljon, mutta niinku oli muutama. Nyt vähän ketuttaa kyllä. Jos totta puhutaan. No. Tavallaan nyt aloitetaan sitä alusta tääkin. Ei be. Taka shaiba. Nyt meillä on hiiltä. Meidän piti saada sitä kiveä vähän. Katsotaas tässä vähän aikaa. Joo. Noin. Tää kuuluu vaan zombien murina ja tälleen. Niin. Joo. Jatketaan hakkaamista ja kohta saattaa kuulua tausta ääneen. Ehkä en ole varma, mutta joo, ihan pieni. En ole varma sitten kuitenkaan, mutta toivottavasti ei. Toivottavasti tosissaan ei, koska en oikein tykkää tausta äänestä. Mä hakkasin ja sitten mun pikki menee ihan kokoksi. Sieltä saattaa nyt tosissaan kuulua niitä taustaa niin, mutta nyt niin tota, annetaan niitä vaan olla. Ei ne niin paha joo. Mutta siis tosissaan täällä on meidän etuovi. Mennään etuovasta sisään. Otetaan kiviä sinne, otetaan puolet hiilistä tänne ja sit tonne ja heittää sinne ihan pirusti kaikkea kivaa ja tonne kans. Ja tuotetaan tää vähän ja tännekin tonne. 37, aamen. Mä oon miettinyt, vois tehdä tähän semmosen niinku... Olis miten mä teen tää. Mä harkitsin, että mä tekisin tähän semmosen niinku... Mikä tää on? Semmosen kivan jutun tänne. Joo, ehkä mä teen tähän joo. Tää vois olla ihan hyvä paikka. Sä. Tässä ei tosissaan välttämättä vielä riitä noin blokit, joten tähän näin. Mennään vielä vähän alemmas. Niin mennään tänne päin. Sitten seuraavaksi. Ja välttämättä rupeaa tulla kiveä. Nice. Meidän pitää tehdä se uusi kivipikki. Täältä kolme, että noin tonne noin ja kivipikki siinä ja no heitän tänne kaikkea turhaa taas yllättäen. Onks meillä tarpeeksi puuta? Meillä näyttää olevan jotain puuta ainakin. En mä sit tosissaan tiedä, että haluuks tehdä just tästä puusta tota rappusia, mutta nyt ei näytä olevan kauheasti muitakaan vaihtoehtoja jotain. No, jolo. Mä teen näistä. Katsotaan mitä sitten tulee. 4 kertaa 16, joo. 4 kertaa 16, okei, okay, joo, just niin. Niin mä tarkoitinkin. Joo, arvelin. Oikein, että tuota. Tää ei ihan vielä riitä. Nyt pitää vähän hakkaa. Tehdään tähän semmonen niinku pieni huone niin sanotusti. Tai niinku, miten mä nyt tän tekisin, kun tossa on ikkuna ja kaikkea. Jos mä hakkaan tähän semmosen niinku, ja sit laitan tähän semmosen niinku kulma oveen ja sit meten. Se vois toimii. Joo, tähän niin. Miten mä tein tänne? Tähän pitäisi tulla semmonen niinku pieni, vähän isompi alue itse asiassa. Laitetaan vielä tää rikki ja sitten heitetään yksi tänne päin. Ja sitten mennään tänne alaspäin taas. Saadaan vähän tosissaan. Itse asiassa, joo. Mennään vielä vähän alemmas.
katon olemassa tosissaan ja sit kun rupeaa loppuun nää dirtit, niin mä olisin hyvin tyytyväinen. Kiitos. Ja lisää dirttiä tulee koko ajan patuja. Niin tossa on näköjään luola, jossa mä oon näköjään käynyt. Aika hyvä kiven lähde, joten niinku mennäänkö toimin? No, mitäs tässä sille niinku, että hakataan toi, noin ja niinku, miten mä selitän tän näin. Oho, siinä on kiveä näköjään. Tähän noin. Mainiaks tää yhtä tänne päin? Meneekö? Ei meikkö. Jos mä teen näin. Ja. No. Vaikka näin ja näin. No teeks nyt niinku näin? Sitten me voidaan hakkaa niinku tänne päin. Vähän aloitetaan omaa luolaa tänne. Mistä saa kaikkee shapeesi. Kiitos, mutta ei kiitos, mä en halua sinne. No nyt alkaa tulla semmoista, että mun ei enää tarvi blokkaa tätä. Tuosta vedetään noin. Joo, kohta rupeaa loppuun rappuset. Tai vaikka mä en ole laittanut, mutta voi sanoa, että ne loppuu aika nopeasti. Nyt meillä on about puolet ajasta mennyt. Aika turhaankin kaikkein kivaan. Joten jatketaan ylös. Tää on liian matalalla. Ja itse asiassa moni muukin tässä, mutta Jarmo, vedetään vaan tästä niinku alaspäin, tään. Tyty. Ja ollaan jumista. Näin. Sitten me voitais alkaa ottaa kiveä täältä. Ja rupeeta tekee silleen niinku näin sillä vai. Tosi kiva. Elikkä me saatiin siitä 12 plus täkki. Nyt on kiveä sitten. Tai itse asiassa rappusi, en mä kiveä tarvii tässä yhtään mihinkään. Joo, jatketaan matkailua. Meidän hieno tulee kohta valmiiksi. Ei kyllä ole lähelläkään, mutta musta tuntuu, että mulla oli joku niinku suunnitelma, että miten tää menee, mut en tällä hetkellä just muista. No nyt se tuli ihan. Just noin. Pikkuhiljaa alkaa tulla tässä yö. Ja illan työ on kohta valmis. Jöö. Voisin tähän nyt tähän sen pienen hökkelin, mikä tähän nyt tuleekaan. Mistä materiaalista? Voisin kyllä hakea vähän erikoisempaa puuta. Esim. Täältä. Niinku tätä puuta. Mä oon tottunut siihen speedwuhoseen siihen, että kun hakkaa alimman tyyli tai joku niistä, niin koko saatan puu menee paskaksi. Ei nyt enää. Rip. Otetaan tästä yksi puu vielä ja sitten me voitais mennä sinne sisälle. Joko tehdä sitä juttua tai sitten mennä nukkumaan pikaisesti. Ottaa vedyksen jälkeen, jos tässä ei nyt ole joku juttu. Tuolla on musta lammas. Voi ei. Se on niinku musta kissa, jos se ylittää tien, niin se on rip sinä. Tää alkaa näyttää pikkuhiljaa jopa aika hyvälle, mutta joo, en tiedä. Vähän ketuttaa nyt, kun täältä se ei oikein oo enää mitään, mutta minkäs teet? Tehdään kuitenkin nyt vaan tästä tää. Nyt niinku altataan tälleen ja näin. Tolleen ja noin.
Siellä rupeaa taas kuulua varmaan vähän taustaa, niin, mutta minkäs täältä? Huono perhe. Niin, mitäs väliä kuitenkaan? Ei tämän kuitenkaan kiinnosta. Tämä tällainen. Ei voisi yhtään enempää herättää huomioon, mutta onneksi mulla on täällä yksi, niin mä teen tästä vähän niinku semmoista kuitenkin, että niinku ketään ei kiinnostaisi kauheasti. Vertaan vielä tää ylikäännös tälle. Ei me tarvita yksi, hei kamaan ei jää. Joo, mutta siis tosissaan nyt ollaan toi tehty. Sitten tää nyt näin ja... Okei, eli sitten näin. Noin, tää vaikka tähän tällainen sermiä. Täys, että kyllä me tarvittiinkin tätä vielä vähän tätä puuta ja tätä se tohon ja... Noin, ei vähän sinne päin kuitenkin. Yksi sinne päin vielä, niin sit se olisi aika hyvä. Sitten toi tohon ja... Toi tohon ja... Toi tohon. Noin. Tämä on tällainen pieni hieno ratkaisu tähän. Nyt tykkään. Voisin vetää ne kaikki vaan yhden alemmas, niin kuin silleen, että mahun kävele täällä. Tai ylemmäs siis. 16 minuuttia mennyt. Jatketaan kuitenkin vielä ensi videossa, niin ei mitään väliä. Niin. Jotain tää jotakin hienommin tästä. Olis. Ui perkele. Nopeat refleksit. Noin. Nyt ei enää vaataa siitäkään clipperistä. Mitäs me tarvitaan niitä portaatioita lisää? Tehdään niitä vähän vielä. Siihen asti, että näitä on 30. Siis otetaan vielä yksi. Noin. Niin. 40 porrasta. Sitten siihen vielä 44. Tuo itse sopii hyvin tuohon. Voitais laittaa, että se soihtuu tännekin. Tää on vähän matala tässä niinku. Tästä ei ole aina. Toisa olla tässä tälleen niinku vähän esteenä, mutta niinku. Muut on vähän silleen niinku lopettakaa. Kysy. Älkää tulko meitä. Jatketaan nyt tätä porrastelua ja mä ajattelin, että mä teen kerrokseen 11 asti. Tai miinus 11 siis. Et niinku pääsee timanttitasolle. Sieltä löytyy kaikkea kivaa aina. Esimerkiksi timanttia. Ja tota... Nää on liian matalaa kaikki. Voi kettu. Ei kun kattu, anteeks. Hei. Miinus 11. Me ollaan 5-5. Meidän pitäisi päästä miinus... Tai 11. Niin tota... Vähän saadaan vielä tehdä töitä, mut niinku... Tai röitä, anteeks. Hehe, olipas hauska meemu. Jatketaan. Onks toi sopiva? Ei. Yksi. Sitten voitais ottaa tästä tälle. Mulla hajoo pikki kuule täällä. Piv kuule. Noniin. Nyt ne saa asiansa hoidettua tuolla näköjään ja... No, katsotaan. Mä teen siihen asti, niin päästään sinne oikealle tasolle asti ainakin. Niin jatkan tätä jaksoa. Siis saattaa kyllä mennä hetki. Eli niinku... Joo. Jos ei kiinnosta, niin... Sitten ei kiinnosta. Mä ajattelin, että mä voisin... Jos me saan tosissaan ne 22 likeä tälle videolle, niin mä voisin jatkaa suomenkielisiä videoita. Okei. Okay. Täällä on tää meidän luola. Mikä me ollaan tutkittu jo. Voidaan tehdä näin. Sitten vaikka näin. Tosissaan. Vähän tänne päin. Mitään ei koskaan nähty. Jatketaan tänne päin. Leispäipaa. Tästä ei olisi pitänyt rinkkoa yhtään. Laitetaan toita. Katsotaan, tai laittaa nyt ne portaat tänne asti kuitenkin niinku. Muutama porras. Tuli vähän vetulleen.
Anteeksi ketulle. Hei, olipas hauska meemu. Me ollaan about missä 4-7 kai. En oo sata varma, mutta voisin olettaa ainakin näin. Meidän pitäis hakkaa vähän tai tehdä vähän lisää niinku. Mä meille keppeis os noin. Sitten on keppeä. Ja sit mennään tänne jatkamaan. Tässä muuten loppuu suihin. XD. LSD. Ei kun tähän piti tulla. Voi vittu. Yks vielä tänne päin. Mitään ei koskaan nähty. Vittu, vittu. Pois. Sitä minäkin. Aina kun näkyy dirtti, niin siitä ei kannata mennä läpi. Tästä saattaa tulla vähän pidempi kuin 25 minuuttia, en tiedä. Tästä saattaa jopa tulla puoli tuntia videot. Varautukaa pahimpaan. Koska mun videot on kakkeja, niin pitää varautua. Tossa olisi hiiltä. Meillä ei taida kauheasti sitä hiiltä olla, niin... Mulla on hiilitasolla. Mulla on jotain 47 kautta 46 tai jotain vastaavaa, niin... 46. 45. No, mä vähän piilottelin näitä, mutta... Mitä ne koskaan nähty. Okei. Okay. Jatketaan matkan. Sitten kun rupeaa löytyy timanttia, niin mä rupean olla aika tyytyväinen. Saatan tehdä semmosen pikku kivan mainin sinne. Niinku semmosen ison pitkä mainin. Mä olisin myös voinut tehdä silleen, että mä menen alaspäin koko ajan, mut niinku sitten tikkaat ja tälleen, mut eiks tästä tuu vähän siisti? En tiedä. Tänne alas saa kuitenkin kaikkea siistiä niinku ängettyä samalla. Eli niinku, ei se vaikuta sieltä, mutta niinku, tässä ängettyy vaikka tohon seinään vaikka Nether-portaali tai Ender-portaalia. Sitten pääsee Netheriin. En mä tiedä. Kaikkea kivaa tänne saa kuitenkin ängettyä, vaikka tää onkin näin pieni paikka. Mut niinku, you get the point. Mä olen 45 tasolla tällä hetkellä. Me ollaan vielä vähän alempaa. Tää on meidän miimiä, kun tähän. Miten pitkä me ollaan? Mikäläisellähän rupeaa loppu soihdut. Mulla on muuten ollut ikkuna auki koko täällä. Kiva. Nautin. XD en oikeesti. Lol. Ehkä mä en vedä ihan 11 levelillä asti. Siinä saattaa mennä vähän aikaa meina. Saattaa mennä koko ensi jaksokin. Ei vaska. Voisin mennä off-screenillä mennä ihan niinku alas asti. Niinku 11 leveli. Saatan jopa nyt niinku jatkaa tässä vaan tylsyyttäni pelailua ja päästä sinne asti, mutta pikkuhiljaa rupeaa loppu pikistäkin tehot, niin sit kun rupeaa pikistä loppu tehot ja tälleen, niin sit voitais lopettaa siihen. Et se olisi niinku pikkuhiljaa moido. Tchau ja kaikkea kivaa ja pitäis vähän lisää soittua tänne, koska mä en vittu näe yhtään mitään enää tuskintakään, niin... Tai nyt saatu, että jotain pientä nähdä, mutta se olisi sen verran niinku tummaa, että niinku I have nothing against anything tumma, mutta niinku silti. Se on varmaan aika pitkälti 25 minuuttia. Elikkä vedetään nää rappuset nyt täältä ylhäältä tonne alas. Ne ei kyllä satu riittämään, mutta... Voi vittu. Mennään tuonne ylös ja lopetetaan video sen. Mä en nauti. Jos tässä menee liikaa aikaa, niin mä en kerkeä mennä ylös ennen kuin tää loppuu. Tää video. Okei, kerkesin. Okei, eli tosissaan kiitos kun katsoit tätä videon. Mulla ei ollut oikeastaan muuta, että jos me saadaan 20
tosissaan 22 likeä tälle, niin mä jatkan suomenkielisiä videoita ja survival-sarjaa, joten ei mulla muuta, se on seuraava video asti kuitenkin. Am nam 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 nam, ciao.